ajattelin, että jos aloitetaan siitä, että kun tämä päivä on kuitenkin koskee muutoksia, niin miten teidän molempien työ on muuttunut, sanotaan vaikka viimeisen 10 vuoden aikana, 5-10 vuoden aikana, suurimpia muutoksia? No, isännöintiala, kuten tuossa varmaan jokainen teistä tietää, mutta taloyhtiöiden kanssa tekemisissä on teknistynyt ja teknistyy entisestään. Niin vanhoihin taloihin tulee saneerauksia ja uudet talot ovat entistä monimutkaisempia tekniikaltaan. Eli tämän teknisyyden takia niin sitten on tullut aika vahvasti mukaan tämä suunnitelmallisuus ja näiden talojen ylläpitäminen. Muuten näitä asioita ei pysty yksinkertaisesti hanskaamaan, vaan ne tahtoo sitten levitä käsiin ja siitä seuraa sitten erinäköisiä ongelmia. Lähinnä yhtiölle ja sitten niille asukkaille, oli ne sitten osakkaita tai vuokralaisia. Ollaanko tämän suunnittelun suhteen nyt semmoisessa tilanteessa, että voidaan todeta, että ollaan tyytyväisiä ja asiat tulee tehdyksi taiteen sääntöjen mukaan? No tulee ja tulee. Yhtiöitä on niin monenlaisia. Joissain tähän asiaan on panostettu hyvinkin vahvasti, eli tämä uusi lakimuutoskaan hän ei välttämättä tuo mitään uutta, se vaan vahvistaa nämä käytännöt, joita jo aika monessa yhtiössä, varsinkin ammattimaisesti isännöidyssä taloyhtiössä on ollut. Eli siellä on ollut nämä PTS-suunnitelmat jo lähes niin kauan kuin minä alalla on ollut, eli 90-luvun loppupuolelta. No mites Kari nostaisi suuremmiksi muutoksiksi omassa työssään? No oikeastaan niin kuin mun mielestä mitä on tapahtunut, niin aikataulut, niin kuin, että suunnittelijalla on ihan älytön kiire nykyään. Tarjouspyyntöjä tulee paljon, hankkeiden läpimenoajat on tarjouspyyntöjä, mitkä tulee, niin niin naurettavat on ne suunnitteluajat, ettei kellään ole semmoisen. Ja väittäisin, että suunnittelijoiden yleensäkin tommoinen henkinen jaksaminen ja se uupuminen tulee ongelmaksi. Suunnittelijoita on muutenkin nyt tosi vähän, taloyhtiöitä on paljon. Ei ole enää siis, työtahti on muuttunut ihan älyttömäksi, se ei ole enää semmoista istuskellaan iltaisin, niin kuin joskus ehkä pystyttiin istumaan iltaisin, voitiin käydä vaikka viinilasillisella töiden jälkeen, että on kaikkiaan saada ne työt pulkkaan, niin kaikille on riittänyt ja noustaa niihin pieniin ranskalaisiin autoihin ajalla ja kotiin ja laapeilla mielellä. Mun mielestä niin kuin kiire on noussut aika paljon ja sitten tietenkin uudet energiamääräykset tulee varmaan niin kuin tulevaisuudessa asettaa paljon omia haasteita ja sinänsä suunnitteluala muuttuu, että koko ajan pitää ostaa enemmän ja enemmän laskeet. Kurninski VTT sanoi, että nyt on vielä hyvä aika muuttaa alaa, koska 7 vuoden päästä pitää oikeasti osata laskea paljon. Että mäkin alkanut katsoa, että mitä sitä sitten. Että ehkä tälle sukkasujutuspuolelle sitten täytyy itsekin siirtyä tulevaisuudessa. No minkälaiset välit teillä niin ylipäätään on keskenään? Suunnittelijoilla ja isännöitsijöillä? 10 minuuttia. Joo, ihan hyvin on mennyt vielä. Mutta suunnittelijoilla ja isännöitsijöillä ylipäätään. Miten te luonnehtisitte alan yhteistyötä ja eri tekijöiden yhteistyötä tällä hetkellä? No siis kyllähän no yleensä suunnittelijahan silleen, kun mekin paljon hankesuunnitelmia, tai jos varsinkin niin putkiremontit on vaikeita siinä, että kaikki muut mitä tehdään, niin siellä on ammattirakentajia ja muita. Putkiremontit on ihmisille tosi tärkeä, se on varmaan se asunnon oston jälkeen seuraavaksi isoin. Sitten kun suunnittelija tulee, sinne on tehty vaikka hankesuunnitelma tai mennään esittelemään niitä suunnitelmia, mennään sinne taloyhtiön yhtiökokoukseen tai tiedotustilaisuuteen, mikä se onkaan. Suunnittelija aina lähtökohtaisesti se vihollinen ajatellaan, jos on, vaikka meidän taloyhtiössä kaikki oli hyvin ennen kuin nyt toi pässinpää tuli tänne näin ja alkaa kertomaan, että nyt täytyy putkia uusia ja muuta. Nyt menee rahaa ja muuta. Kaikki meni niin mukavasti ennen sitä. Mutta ei siis isännöitsijät on moneen junaan ihan varmasti niin kuin LVI-suunnittelijoitakin. Kyllä mä siis todella monia hyviä isännöitsijöitä tunnen. Ja ei me sinänsä, on tietenkin huonojakin, mutta ei me huonojen kanssa yleensä sitä yhtä hanketta pidempään olla tehtykään. Että on monia isännöitsijöitä, joiden kanssa ollaan tehty vuosikausia. Että ihmisiähän isännöitsijätkin ovat. Juuri näin. Taloyhtiöiden kokouksissa ei aina tullut siltä. Joo, ihan sama sanahan se pätee tältäkin puolelta, että kyllä niitä on hyviä ja huonoja suunnittelijoita ja näiden hyvien kanssa on sitten tehty ja tehdään varmasti yhteistyötä ja kun jo vähän tunnetaan toistemme tekotapoja ja systeemejä, niin se aina helpottaa. Ja se on tässä varmasti sellainenkin muutos tuolla insinööripuolellakin tapahtunut, ettei se nyt ihan enää taloyhtiön kokoukseen mennä pelkästään niin kuin insinööriasiaa kertomaan. Mikä tärkeää on sekin, vaan kyllä siellä täytyy vähän sitten kuunnella sitä
Enemmän semmoista terapeuttista on. Vähän, joo, kyllä. Samoin kuin isännöitsijänkin työ siinä sinne välissä, että ei saa ihan suoraan kertoa, että nämä pitää kaikki uusia, tämä on ihan sitä itteensä, kun tämä teidän kiinteistö, ei se ihan näin mene. No mennään oikeastaan tuohon, nyt tulee mieleen siitä suoraan. Mä pikkasen nyt paljastan jo Lutherin Jan-Erikin asiaa, se julkistaa tuossa pienen paussin jälkeen noita tutkimustuloksia, mitä asukkaat on mieltä, teistä eri asiantuntijoista. Mä vähän paljastan, eikä liene varmaan mikään yllätys isännöitsijän ammatinkuvan ja työnkuvan tuntien, että isännöitsijät ei saa ihan parasta mahdollista palautetta, eli itse asiassa kaikkein kriittisimmän palautteen kaikista asiantuntijoista, joiden kanssa putkiremontin aikana työskennellään, mutta tämä ei taida olla mikään yllätys, että se tulee osana sitä työtä, että se ei aina ole ihan kiitollista hommaa. Joo, ei, kyllä ei sinällään yllätä. Yllätä ihan, kun näkee prosentit, niin katsotaan nyt sitten, mutta tällaiseen on mahdollisuus tietysti sellaisella, joka joutuu siinä vähän tasapainoilemaan niiden asioiden välillä, niin kyllä siinä tällaiseen riskiin saattaa joutua. Se tuli nyt näistä insinööritaidoista ja muusta, niin kyllä siinä tietysti pitäisi isännöitsijälläkin olla vähän pelisilmää, että miten hän asian esittää ja miten hän näitä asukkaita kuuntelee, niitä on vaan kuunneltava, halusi tai ei. Viimeinen kysymys teille molemmille. Mitä teidän mielestänne tämä ihan selkeä muutos menetelmien kentällä on aiheuttanut ja miten te suhtaudutte uusiin menetelmiin osana tätä alaa tällä hetkellä? Ja siis mun mielestä on tosi hyvä, että tulee siis kautta muuten, kun näitä on yleensäkin niin paljon sitä korjattavaa, että ei tästä nyt ei yleensäkään ihan perinteisellä työllä ei riitä tekijöitä. Et mun mielestä tämmöinen nykyään, niin kuin, varsinkin tämä viemäripuoli on nyt hyväksytty. Silloin kun tämä tuli, meidän toimisto näitä alkoi ekana varmaan kokeilemaan. Silloin tuli hirveänä vastustusta. Meidänkin konttorille soiteltiin, että Maaskylän toimisto suunnittelee näitä maalausremontteja ja muita. Mutta nyt sitten kun on huomattu, että okei, se onkin ihan hyvä. Ja nyt varsinkin kun on alettu jo osittain ottaa näitä, että joudutaan, niin kuin, että rakennus niin kuin, tarvitaan työjohtaja, KVV-työjohtaja kalusteiden kiinnittämiseen ja lattiakaivon massaukseen ja muualle Helsingissä, niin se niin kuin, nostaa sitä tasoa, että se ei ole enää, kun siihen tulee viranomaisvalvontakin tulee mukaan, niin se ei ole enää vaan semmoista niin kuin, puuhastelua, mitä voi joku vaan tehdä tuolla. Se nostaa sen profiilia. Mun mielestä on tosi hyvä ja sille, niin tällä VI-ala on huomannut sen, että kyllähän nämä toimii ihan hyvin ja osataan niin kuin, tätä viemäreiden pinnoitusta sitten käyttää, tutkitaan, että eihän voi niin kuin sanoa suoraan, että nyt kannattaa viemäreitä pinnoittaa niin kuin missä vaan. Että täytyy tietenkin katsoa aina joka kohteessa, että mihin se toteutuu ja vaikka pohjaviemäreihin, että sopiiko sinne sukkaan ja muuta. Että mun mielestä tämmöiset hybridijärjestelmät tulee varmasti lisää. Sitten nyt on tietenkin tämä vesijohtojen pinnoitus on tulossa, että sitähän nyt ei kukaan niin kuin voisi sietää. Että sitä vastustetaan myös tässä ja sitten ehkä joskus 6-7 vuoden päästä, niin sitten kun alkaa muutkin tekemään niitä, niin sitten todetaan, että ehkä sekin on ihan hyvä ja vaivihkaa hyväksytään se. Tämmöisille urakoitsijalle laitettaisiin tarjoukset, niin sitten hän sanoi, että mutta minulla olisi vielä yksi tämmöinen urakoitsija, että tämä tarjosi minun kaverini omakotitaloon, ei maksanut kuin murto-osa ja muuta, et ole ikinä kuullutkaan siitä yrityksestä, ja kun selvittää, että millä tehdään, kuulostaa tosi niin kuin epäilyttävältä se tuote ja muuta, ja niin siinä on vaikea niin kuin sille just asukkaille kertoa, että minkä takia me nyt valittaisiin näitä toisia urakoitsijoita, joilla on jotain, niin kuin, joita on tutkittukin ja joiden kanssa on tehty ja joiden tuotteeseen on tutustuttu ja joista voi niin kuin oikeasti konsulttikin hyvällä omalla tunnolla sanoa, että kun tämä valitaan, niin sitten tulee hyvä lopputulos. Että, ja sitten tietenkin kun asukkaille, kun nämä siis tehdään millä menetelmällä vaan, niin sinänsä on helppo, kun kaikki rahat menee kuitenkin ja pankista joutuu hakemaan lisää. Siis kalliitahan nämä on. Niin sinänsä on niin kuin vaikea. Asukkaat haluaisi tietenkin sillä, että no samaahan se on, kun jos pinnatetaan, niin miksei voida ottaa tämä toista, jolla on tämä ämpäri ja pensseli. Että eikä se nyt paljon eroa näistä muista verkkoista. Niin tähän nyt sellainen, että ainakin oman kokemuksen mukaan niin yhtään tarjouspyyntöä tai pumaskaa ei kyllä lähetetä ennen kuin tuodaan näytille jonkunnäköinen, tai oikeastaan ei jonkunnäköinen, vaan laatujärjestelmä. Ja luovutuskansi on mieluummin, jossa näkyy, mitä se sitten sisältää, kun se urakka on tehty. Jos näitä ei ole, niin sitten kyllä voi unohtaa asian. Että ne eivät kuitenkaan nyt niin nekään mitään ihmetiedettä ole. Ne kertoo enemmänkin siitä yrityksen asenteesta ja sellaisesta niin kuin halusta tehdä. Haluaako ne tehdä hyvää vai eikö ne halua vai ollaanko tässä niin kuin lyhytnäköisesti sitten
vain rahastamassa.